Ah, oh, el plan no, claro, quiero pasar. Tiene tu asistente totalmente rojo, un bis, un smart camera. Y le dejo, hombre, ¿sabes qué? mahdollistaa erilaisia liiketoimintamahdollisuuksien kehittämisen ja pilotointia.
Tampereelle vuonna 2022 tai 2023. Myöskin kaupungin osat voi toimia alusta. Meillä on Jedenranta, joka on tämmöinen kiertotalouden alusta, älykkään kiertotalouden niin alusta, jossa me voidaan lähteä niin kokeilemaan uusia kiertotalouden niin liiketoimintamahdollisuuksia. Meillä on kauppi, missä me pyritään siihen älykkääseen liikkumiseen. Myöskin tehdään Ratinan tapahtumastadionille uutta info-opastamisjärjestelmää, jota me ilotoidaan ensi kesä, kun meillä on nuorten yleisöiden nämä EF-Eurokomestaruuskisat siellä. Tiedon keru ja analysointi, ja miten sitä jalostetaan liiketoimintaa, niin se on yksi tärkeä elementti tämmöisellä laitevalustan rajattelulla. Muutama kuukausi sitten yhdessä Elisan kanssa julkistettiin ensimmäinen tuotantokäyttöön tuleva 5G-valmius, esi-5G-vaiheen oleva verkko, joka me rakennetaan kattamaan koko Tampereen keskustaa. Verkko on valmis helmikuussa ensi vuonna. Me tehtiin yhdessä Telian kanssa tämmöinen joukkoistamismaalyysi, jota tietoa pystytään käyttämään esimerkiksi turismisuunnittelussa tai liiketoiminnan joukkoliikenteen suunnittelussa, joka katsotaan, miten ihmismassa siirtyy paikasta toiseen tietyn ajan. Eilen yhdessä Nokian kanssa julkistettiin 3-vuotinen pilotti Hervantaan, jossa me pilotoidaan tämmöistä pilvipohjaista verkkoratkaisua. Se on yrityksille meidän kumppaneille ilmainen. Siihen liittyy, saattaa tahansa liittyä. Jokainen kantaa omaa kustannuksensa. Tavoitteena siellä on oikein uusia erilaisia liiketoimintamahdollisuuksia, joita rakennetaan 5G-verkkoa vastaan. Meillä on 40 000 valotolppaa Tampereen kaupungissa. Me ollaan alettu muuttamaan niitä valotolppia älytolppiksi, joiden tavoitteena on kerätä tietoa erilaisista kaupungin toiminteista. Oli ne sitten liikennettä, säätä, siitä kuinka minnossa se tolppa on tai miten ihmiset liikkuvat. Meillä on erilaisia aktiviteetteja menossa niin sisään kuin ulkopaikannukseen, ja me katetaan kaupungin eri liikelaitosten rakennuksia näillä paikkatietojärjestelmillä, kun pystytään opastamaan meidän autoilijoita esimerkiksi Vihparkin parkkihallissa tai sitten ostoskeskuksessa löytämään erilaisia kohteita. Me näytetään siihen erilaisia kaupallisia sovelluksia. Me rakennetaan tuosta Smart City IoT:n määrittelyä, jonka tavoitteena on sopia pelisäännöt, sopia rajapinnan siitä, että miten älykaupungin IoT-arkkitehti pystyy toimimaan yhdessä yritysten kanssa tiedon hankinnan pohjana, tiedon hyväksikäyttäjänä analysoidaan sitä, miten sitä rakennetaan erilaisia liiketoimintamallia. Siinä on mukana 60 yritystä sitä määrittelytyötä tekemässä. Miten me esimerkiksi pilotoidaan näitä hommia, niin meillä on ollut mukana EU:n Horizon laittausprojektissa, jossa pystytään tekemään erityisen pilotteja koskien rakentamista, liikkumista, älykaupungin erilaisia toimintoja tai yhteyksiä. Me halutaan olla esimerkki älykkään kaupunkiseudun rakentamisessa, ja mä uskon, että me ollaan hyvä esimerkki älykkään kaupunkiseudun rakentamisessa. Me tarvitaan ja me tehdään sitä yhteistyössä meidän kumppaneiden kanssa. Eli kiitos. Kiitos kumppaneille tästä vuodesta. On ollut hienoa nähdä, että olet ollut rakentamassa meidän hienoa tarinaa. Kiitos tekemisille loistavasta tuesta.